paljon, paljon puhutaan tuosta undergroundista ja sitä, että miten se on pahaa paikkaa. Ja sillä sattuu kaikenlaista hämärää ja ehkä pelottavaakin. Mulla tuli mieleen yksi juttu, niin nyt kerran olin Savonlinnassa, olin kotona. Joku koputtaa oveen. Sitten pari sekuntia se menee poliisi, auki se ovi. Minä menin auki sen oven. Ovelta pitäisi lähteä kuulustelua. Mistä minä tiedät, että poliiseen? No ne näytti pilotin niitä kortteja. Ja sitten, että me otu kyytiin. Hyppäsin ensinnäkin, ne otti minut kyytiin. Otti minut takapenkille. Ei sinne koppi. Takapenkille. Siellä haisi tupakka siellä autossa. Kaksi isoa äijää istuu siinä. Se oli niin epätodellinen se tilanne, että mitä vittua. Joku siinä hämäsi. Ensimmäisessä ristyksessä kääntyi ihan eri suuntaan, mihin piti kääntyä. Ei mitään helvettiä. Sitten mä tajusin yhdessä vaiheessa, että ei näe poliiseja. Ei näe poliiseja. Hän liikenneympyrä, niin hän jarrutti. Se pääsi oven auki. Se tulma auki. Onneksi hyppäsin pihalle ja pyörin sinne pieneltä pitkiä, juoksin niin vitusti, että tuossa oli kyse siis pelkästään psyykkaamisesta. Minä vielä tänäkään päivänä tiedä, ketä nämä oli nämä herrat ja mikä heidän agenda oli. Mutta se oli vähän niin kuin kuumottava tilanne. Pitää paikkaa.